Kansalaisopiston kurssiohjelma, kuntosalilätkä, kangaskassi, juomapullo, esitteet, hiirimatto, postikortti perheelle. Oliko vielä muuta? Tarvitsen minulle kodin. Hetkinen. Tämä on kyllä viihtyisä kohde ja hyvässä kunnossa. Hinta kai joku 45 000. Oo! Näin hieno koti ja noin halvalla. Planeetallani tällainen maksaisi ainakin 17 miljardia. Mutta onko tässä millainen lämmitysratkaisu? Siis tämähän on roskakatos. Itse talo on tuolla. Oo! Ei voi olla totta. Noin hieno koti.